Elokuun 17. päivä tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolla Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Davey Mooren, hallitsevan höyhensarjan maailmanmestari. Te voitte olla varmoja, että tullaan tekemään kaikkemme, että mestaruus jää Suomeen. Sä voisit nyrkellä kameralla. Julma ilma. Ihan rehellinen. Totta kai. Mullahan sun pitää nimenomaan olla rehellinen. Tiedätkö, musta tuntuu, että mä luulen, että mä oon rakastunut. Joo, terve. Aha. Paskin hetki rakastua. No, joo. Nyt sä kasaat itse. Joo, hei, kiitos paljon.